Voi siellä puolella Mihal Kovartsik. Maalin eteen. Patna ja Patna iskee. Ylivoima maali ja se on Oskar Patnan kauden neljäs. Huikeassa vedossa on kyllä iso kokoinen latvialainen pelaaja. Kauden neljäs maali hänelle jo. Ja viime kaudella Patna teki 57 otteluun tuon neljä maalia, joten mies on rikkonut jo tässä ensimmäiseen kolmeen otteluun, tai ei rikkonut vielä, mutta sivuaa tuota viime kauden maalisaldoaan. Ja aika vapaasti pääsee Patna siinä kääntymään tuossa maalin edessä ja pistää sitten takakulmaan ohi Rajaniemen kiekon. Ei nyt hirveästi kyllä Sami Rajaniemikan apuja.